Kurssia on takana 3 päivää ja edessä 2. Olo on ennen kaikkea helpottunut. Maanantaina, kun mä ensimmäisen kerran astuin siihen luokkaan, missä Sean jo odotti, niin mä olin tosi jännittynyt, suorastaan kauhuissani. Heti kun Sean aloitti puhumaan, huomasin, että hän on hyvin ihmisläheinen, maanläheinen, rento ja hauska tyyppi, jota ei tarvitse pelätä ollenkaan. Sinne luokkatilaan syntyi Jeanin ja sen ryhmän ansiosta semmoinen tosi turvallinen ilmapiiri, jossa on mahdollisimman vähän kauheeta soittaa omia jopa keskeneräisiä biisejä. Me saatiin heti maanantaina sellainen tehtävä, joka pitää saattaa loppuun tämän viikon loppuun mennessä. Jean antoi meille Sonyn Euroopan sainattujen artistien listan, eli listan nimistä, jotka nyt on lähiaikoina Sony ottanut itselleen niin sanotusti. Ja me saatiin valita sieltä yksi artisti, jolle me sitten tehtäisiin heidän toiveidensa mukainen kappale, jonka sitten Sean voisi toimittaa Sonylle. Ja me jakauduttiin tiimeihin, ja mä oon itse Matias Hermanssonin ja Walter Metsärinteen kanssa, ja me valittiin sellainen nuori ranskalainen artisti nimeltä Pom, eli Omena. Ja hän etsii sellaisia polkahtavia pop-biisejä. Maanantaina me jäätiin sitten säveltään sitä biisiä kolmisteen ja jotenkin yllättävän helposti ja semmoisella tasapainoisella yhteistyöllä, jossa kaikki panosti sanotuksiin, melodioihin, sointuihin, sovitukseen. Niin me saatiin maanantai-iltana se biisi periaatteessa niin kuin noin rungollisesti valmiiksi ja aika pitkälti on myös äänitettyä kitaroita ja laulua ja mietittyä vähän jo sitä tuotantoakin. Tämä meidän biisi on nimeltään You, eli sinä. Ja se on rakkauslaulu, josta ei tapahdu mitään pahaa. Kerrankin. Matiaksella varsinkin oli semmoinen idea, että siitä voisi tulla häätanssi. Seuraava tunnetuin häätanssi. Se on kylläkin 6/8 osaa, eli ei ikään kuin ihan valssitanssittava, paitsi jos tanssii tosi nopeita valssia. Mut semmonen hyvä nojailubiisi. Tää viikko on tähänkin asti jo 3 päivän jälkeen ollut aika väsittävä. Niin kuin aikaisemmin jo todettu, biisin kirjoittaminen on aika henkilökohtainen ja semmonen paljas asia. Ja kun sitä tekee koko päivän aamusta iltaan, niin jotenkin keskustelee henkilökohtaisista ajatuksista ja ongelmista ja tuntemuksista ja siitä, miksi mä oon tehnyt tämmöisiä valintoja tämmöiseen tosi jotenkin paljaaseen biisiin vaikka. Niin se on väsyttävää. Siinä kyllä kun tulee kotiin, niin on hyvin kaikkensa antanut. Kun soittaa jotain keskenerästä, niin sitten saa monelta todella jotenkin syvälliseltä ja näkevältä ihmiseltä kommentteja siitä, mikä siinä toimii ja mitä siinä ehkä voisi tehdä paremmin, jolloin siitä todennäköisesti tulee entistä parempi sen jälkeen. Se tietysti opettaa myös itseä, että kun opettelee kommentoimaan toisten biisejä ja opettelee analysoimaan niitä, niin sitten tietysti myös itse osaa ottaa biisinkirjoituksessa eri asioita huomioon. Onhan se jotenkin biisinkirjoittajalle sitten palkitsevin asia, että joku ehkä saa siitä biisistä ja niistä ajatuksista ja niistä fiiliksistä edes osan itselleen.